Tervehdys, se on teidän naapuruston lempiautisti täällä taas. Mut heitettiin pihalle mun kämpästä, koska mä en mun YouTube kusi, koska koronavirus. Ei oikeesti. Mä vaan päätin, että tänään voitais nukkua mun autossa. Ois aika läppä. Tosiaan mä sain tämmösen täysin uniikin idean nukkua mun auton takakontissa. Kukaan ei oo varmaan Suomessa ennen tehnyt sitä. Ei varsinkaan kuvannut video asiasta. Et joo, tää oli kun mummo kattoo mun auton ulkopuolella, kun mä heilun täällä. Me mennään kaupasta ostamaan ruokaa, koska en mä tiedä, mä syön. Joten te saatatte kysyä, Jusu, mitä sä aiot syödä, kun sä olet autossa? No, meillä on tänään aamupalaksi savulohi, pirkka savulohi, kolmioleipä, lohi on kala. Ei tää ollutkaan mikään kala, mutta maistuu kalalle. Tosi kalaiselle maistuu. Savu, niin tää on savuinen lohi, niin lohi onkin kala, tietenkin. Jep, aamu ES, joka maksaa nykyään aivan liikaa, tää on €3.5, jonne ei muista, kun noi oli alle euron. Iltapalaksi kautta päivälliseksi kautta muuks ruuaksi. Mulla on täällä 4 kylmää pirkkahampparia, jotka, koska täällä on 22 astetta lämmintä, ei ole todennäköisesti kauhean kauan kylmiä. Mitä jäbä? Tai muija tai... No, mikä se nyt sitten onkaan? Siellä se menee. Tänne tuli jotain vitun apinoita. Niillä on Megistä. Hyi vittu. Otaako koppi? Hyi saatana. Onko näin itkimässä ES:ää? Mulla on hyvä. Mulla on ei köyhien juomaa täällä. Kellohan on nyt jo semi paljon. Joten me lähdetään nyt sinne paikkaan, missä mä aion nukkua. Ja joo, on mä oikeesti, mä tulin himaan, ei tässä ollut mitään sääntöjä. Täällä sitä nyt ollaan jossain helvetin perseessä. Tietää missä tää on. Mä vaan ajoin tänne, täällä ei pitäisi tulla ketään keskellä mettää vastaan. Ja tästä kyllä pahtuu ohi, että en mä tiedä, vaikka tulisikin, niin kiinnostaako yhtään vitun ketään. Mutta joo, tonne taakse mennään nukkumaan. Mä oon miettinyt, pistääks mä noi penkit alas, että siihen tulisi semmonen niin iso sänky. MP Mondeon takaspoileri. Joten täällä on meidän nukkumisalueemme. Täällä on niin sootanasti kaikkea tarpeellista, kuten peitotyynyt, puuhapetin hattu. Meillä on matoonkin paska, missä ei ole matoja. Monet saattaisivat sanoa, että tämä on lapio, mutta tämä on oikeasti onkivapa. Hyvin tulee kalaa ja pitää olla varoituskolmia. Joten joo, mä varmaan siirrän noi eteen ja... No. Olemme saapuneet takapenkille. Tossa on mun jääkaappi ja tänne on päässyt yksi hyttynen, minkä mä kuulen, mutta mitä mä en näe. Tuolla on mun loput tarvikkeet. Tuolla on kaikki, mikä on takakontissa. Ja kattokaas tätä. Venäs, kun mä saan taskulampun täältä. Eikö näytä oikeesti semi-mukavalta nukkumispaikalta? Niin kun... Tänne vaan levittää noi peitot. Mutta... Tänhän sais kokonaan. Jos mä en niin kun mahdu tonne yksinkertaisesti. Mä oon aika pieni mies, niin varmaan mahu. Mutta jos en mahdu, niin... Tän saa nostettua tästä ylös, että nämä penkit saa kokonaan tasaseksi. Ja sit mä voin vaan... Vetää jalat tähän ja sit se on tarpeeksi pitkä mulle. Wee! Mut oikeesti, jos mä oon nyt jalat tuolla suorana, niin tää mahtuu ihan hyvin nukkumaan. Mut mä taidan oikeesti mennä tänne. Ei oo edes paha, että jos mulla on jalat suorana, niin ne mahtuu suurin piirtein tonne noin. Et kyllä tässä, mä varmaan nukun täällä oikeesti. Joten nyt kun nämä nukkumishommat on selvitetty, voimme syödä ja... Niin, ei mua kello vasta joku 12, ei mua väsytä vielä. Tajusin justiinsa, että joo, mulla on ihan mehevästi syötävää, mutta mulla on vain 2 pulloa vettä. Ja toinen näistä on aika tyhjä, joten no en tiedä vittu, vituttaa jos harmittaa, että ei tässä voi mitään muuta kuin jatkaa lohiveoleivän syömistä. Ja jotta mä en tylsistyis, kun mä istun täällä, mä otin mun Switchin mukaan ja mulla on Animal Crossing täällä, joten... Mä voin sanoa, että menee koko yö hyvin mukavasti. Tästä voi myös katsoa YouTube-videoita, paitsi että en ole yhdistänyt interwebsiin. Chillisti ja silleen. Ja tässä on kanssa tosi hyvä, että koska mun switchi ja puhelin kummakin toimii USB-C:llä, mä voin vaan isken tohon lataamaan. Mulla on siellä kummallekin laturi, koska kumpaankin käy sama laturi.
5/5. Kuten saatatte huomata, me ollaan nyt täällä takakontissa, täällä näin. Tää on oikeesti aika chill. Tässä mahtuu silleen just makaamaan, kun on niin iso auto. Tässä on vähän peittoa alle ja sitten mulla on toinen peitto päälle sitten yöllä. Ja me pelataan. Mä pelaan täällä Animal Crossingin ja tää on chilli, kun ton Switchin voi laittaa vaan tolleen alas ja sit mulla voi olla ohjaimet omassa käytössä. Niin toi on niinku pieni telkkari periaatteessa, mistä pelata. Eikä se pienuus nyt haittaa, kun se on ihan vieressä. Et tässä saattaa isoimmaksi ongelmaksi selviytyä se, että vaikka nyt on tosi lämmintä, nyt on 17 astetta lämmintä, niin yöllä on 6 astetta lämmintä. Yöllä on semi kylmä, mutta toivottavasti kun mulla on 2 peittoa ja mä oon näin ahtaassa pienessä tilassa, niin se lämmittää tätä ja sitten toi switchi huutaa kuumana. Kello on nyt 2:00. Me olemme palanneet tänne autoon. Mä olin vähän ajelemassa, pitämässä eeppistä hauskaa, lämmittämässä vähän tätä sisätilaa. Täällä on oikeesti vitun yö. Täällä on ihan vitun pimeät. Mä voin vaan tällä näyttää vähän valoa. Tai silleen, ei vitun pimeätä, mutta semipimeätä. Täällä näin ja nyt on aika syödä hampurilaisia. Nam nam. Nyt täällä pimeässä autossa menee testiin kylmä Pirkan hampurilainen. Nää on mikrossa ihan ok. Hyi vittu, että on kuivaa. Mulla ei ole mitään muuta syötävää kuin 4 tämmöstä. No eikä sitten siinä. Hui vittu, että kuumottaa. Tähän ajoi äsken jätkä pakulla. Ja sit se jäi vaan tohon niinku mun viereen. Mä kurkkasin täältä ulos, mutta en mä tiedä näkikö se mua. Ihan vitun random, mä oon ihan vitun keskellä mettää. Kello on 2:00 ja toivotaan, että sitä ei kiinnosta tulla takaisin. Tää on oikeesti aika komvy. Täällä mä vaan vibaan. Mulla on täällä mun näitä pirkkahampurilaisia vielä pari. Huomenna pitää aamulla hakea ruokaa ja sit mulla on switchi. Sit mä voisin kohta pistää tohon eteen, jos jommasta loppuu akkua puhelimesta tai switchistä, niitä voi pistää eteen lataan. Kello on vittu kohta 3:00. Rupes kuumottaa sen verran, että joku jäi tuijottamaan, että me vaihdettiin paikkaa. Se oli selvästi merkki siitä, että ei oltu vielä tarpeeksi syvällä metässä. Joten me nyt ollaan täällä jossain vitun perseessä. Kello on 3:00 aamulla ja kattokaa miten valo saa tuolla. Siis oikeesti ihan järkyttävän valo saa. Mut meitsi alkaa menemään pehkuihin tähän aikaan. Menen tänne mun koloon, niin ei täällä ole paha. Täällä voi olla, täällä ei ole liian kuuma. Tää on aika... En mä tiedä. Tää on hyvä, kun täällä on tää takakoppi, koska jos mä olisin näillä penkeillä, mulla olisi kylmä. Mut täällä ei ole, koska tää lämpiää mun kehon lämmöstä. Vähän niinku teltta. Huomenta. Kello on 12:00. Ja täällä alkaa olemaan 20 astetta lämmintä, eli aika kuuma. Ei kyllä tullut kauhean hyvin nukuttua, täytyy sanoa. Täällä me ollaan keskellä mettää. Mielenkiintoinen aamuerätys. Et ei kai siinä, että jos tohon tottuisi ja sinne olisi pistänyt jonkun patjan, niin tohon se olla ihan mukavaakin, mutta nyt kyllä oli vähän nihkeetä. Ainakin jokin kautta joku on onnellinen meidän kotiin paluusta. Sano hei Olavi. Sano hei. Sano hei. Mitä kuuluu? Hello. Mä tuun tuolta ovesta. Siinä on Olavi. Yksi like yhtä kuin yksi karkki Olaville. Ja yksi tilaus yhtä kuin yksi rapsutus Olaville.